Tervetuloa kesäpodcast-sarjaan. Tässä kesäpodcast-sarjassa mä luen mun käsikirjoitukset silleen niin kuin ne on. Mulla on yleensä tapana tehdä erikseen muistiinpanot ja sitten mä teen niiden pohjalta kässärin. Ja sitten mä ikään kuin yhdistelen niitä ja esiinnyn samalla kameran edessä. Mutta koska olen kesällä nyt tosi kiireinen, niin mä ajattelin, että miksipä mä en lukisi vaan mun käsikirjoituksia suoraan vähän tällaiseen Suomi True Crime podcast tyyliin. Jos haluatte vielä niitä mun kertomistyylille uskollisia tarinoita, mä voin niitä tehdä. Mutta mä mietin, että jos tykkäät tästä sarjasta, me voitais alkaa tehdä niin, että tämän tyyppisiä jaksoja tulisi myös useammin. Mutta mennäänpäs tämän päivän tarinaan. Mä nappasin tän heti, koska tää on tapahtunut Espanjassa. Me ei ole koskaan ennen tällä kanavalla oltu Etelä-Euroopassa, joten mä heti tartuin tähän. Tää on hyvin mielenkiintoinen. Tästä on tehty Netflix-sarjaa ja tää oli rikos, joka järkytti Espanjaa todella paljon. Ja tää on hyvin erikoinen, kummallinen mysteeri motiveiltaan. Joten mennään pikemmittä puheitta kesäpodcast-jakson pariin. Tämänkertaisen kesäpodcast-jakson nimi on Katso, mihin ongelmiin ylimenevä mielikuvituksesi on meidät saattanut. Asunta syntyi 2000 Yongshuu Hunanissa Kiinassa. Hänet adoptoitiin vajaa 1-vuotiaana Espanjaan Santiago de Compostelaan vuonna 2001. Asuntan adoptiovanhemmat olivat hyvin tunnettuja, etenkin alueella, jossa asuivat. Perheen äiti tuli rikkaasta taustasta ja perhettä on kuvailtu jopa aristokraattiseksi. Adoptioviranomaiset kuvailivat tuohon aikaan äitiä sosiaaliseksi, avoimeksi ja että hänen kanssaan oli helppo työskennellä. Äidin nimi on Rosario Porto Ortega. Isä Alfonso Basterra Coporroa on kuvailtu voimakkaaksi hahmoksi, ymmärtäväiseksi mieheksi, jolla oli huumorintajua. Vahvaksi persoonaksi, joka, lainaus, teki omat päätöksensä. Äiti itse kuvaili itseään intohimoiseksi naiseksi. Pariskunta oltiin kuvailtu heidän piireissään aristokraattisiksi. He olivat hyvin ylöspäin katsottuja ja suosittu. Adoptio oli tuohon aikaan harvinaista Espanjassa. Äiti ja isä, jotka olivat yläluokkaissa sukua, esiintyivät jopa maan televisiossa kertomassa adoption mahtavuudesta ja sen viisaudesta. He sanoivat muun muassa haastattelussa, että se on samanlainen sitoutuminen kuin biologiseen lapseen, ei kuten hyvän tekeväisyys, jonka voi vain aloittaa ja sitten lopettaa. Heitä on kuvailtu idylliseksi perheeksi. Asuntoa on kuvailtu niin, että hän tykkäsi leikkiä kotona balettimekko päällään. Hän pilaili ja vitsaili sekä viihdytti vanhempiaan matkien poliittisia puheita. Rosario oli valmistellut asuntoa muuttamaan Englantiin vaihto-opiskeluun. Hän oli käynyt samanlaisen opintopolun lapsena ja se on melko tavallista rikkaissa perheissä, etenkin ulkomailla. Perhe kävi paljon teatterissa ja konserteissa ja asunta näytti elävän adoptiolapsen unelmaelämää. Hän oli saanut parhaimman mahdollisen kodin adoptiolotossa. Perheen taustat, vanhemmat. Porton isä oli maan Ranskan konsuli. Tämä Rosario Porto oli siis tämä asuntan äiti. Ja Rosarion äiti oli yliopiston opettaja taidehistoriassa. Porto oli myös asianajaja, kuten isänsä, ja hänelle oltiin annettu jo varhain oma asunto. Se oli kuulemma täynnä taidetta, ja sitä aluetta sekä taloa kutsuttiin leikkisästi VIP-alueeksi, koska asunto oli rikkaalla hienolla alueella. Porto oli opiskellut Oxfordissa teininä ja parikymppisenä aikoinaan hetken Ranskassa, mutta joutui palaamaan parin kuukauden jälkeen kotiinsa. Eli hänellä ei ihan lähtenyt toi ulkomailla opiskelu käyntiin. 1996 Rosario sekä perheen isä, journalistina työskennellyt Alfonso Basterra, menivät naimisiin. Mutta koska Rosario kärsi lupuksesta muun muassa ja muista sairauksista, raskautta ei suositeltu hänelle. Myöhemmin mennään enemmän perheen motiiveihin adoptoida asunta. 2001 he adoptoivat asuntaan. Kun asunta oli ala-asteella, hän osasi jo puhua yli 3 eri kieltä. Hän otti myös useita viulu-, piano- sekä balettitunteja. Hän jopa skippasi yhden luokka-asteen, koska oli niin fiksu. Asuntan adoptioäiti Rosario Porto on kommentoinut. Hyvin kohdeltuina he ovat hyvä asia, eli nämä lapset, älykkäät lapset.
Porto oli kertonut ystävilleen laajakkaista lapsista. Hän oli myös sanonut sivulauseessa, mutta he voivat olla myös ongelma. Harjo vaikutti vaativalta vanhemmalta, mutta vakuutti kaikille, että se olisi tytölle hyväksi. Asuntan lauantai-päiväjärjestys oli jotakuinkin vastaava, kun hän oli 12-vuotias. Itsemältä aamulla herätysharrastuksiin ja opiskeluun. Kiinan opiskelua kello 8-10, sen jälkeen balettiin. 12.30 jälkeen ranskan opiskelua ja sitten pianon ja viulun soittoa. Tämä tieto tuli hänen baletin opettajaltaan, Yale-nimiseltä naiselta. 2009. Rehen äiti Rosario Porto Ortega joutui mielisairaalaan hetkeksi. Hän kuvaili oloaan masentuneeksi, itsetuhoiseksi ja syylliseksi. Hänellä kuvailtiin ollen outoja ajatuskuvioita ja psykiatri oli kirjannut, että hän tunsi tyttärensä välillä häiritseväksi tekijäksi. 2011. Rosario oli valmistellut asuntaa muuttamaan Englantiin vaihto-opiskeluun. Hän oli käynyt samanlaisen opintopolun lapsena ja se oli melko tavallista rikkaissa perheissä ulkomailla, kuten sanoin. Hän on kommentoinut, kukaan ei tuntenut minua siellä. Espanjassa minut kohdattiin kunnioituksella, mutta en ollut kukaan. Santiagossa isäni tunnettiin, joten minut kohdattiin. Tässä on englanniksi lainaus, greater consideration. Eli niin kuin suuremmalla huomiolla, paremmalla kunnioituksella kautta huomiolla. Tämä kommentti kertoo mulle hieman Porton persoonasta jotain. Valtavaleja harrastuksia ja ehkä koko adoptio alun perin oli tapahtunut hieman väärin perustein. Ainoastaan oma MP. Asunta oli kertonut baletin sekä viulun opettajilleen häiritseviä asioita. Hän oli muun muassa sanonut, että jouduin ottamaan jotain valkoista jauhoa. Sekä en tiedä mitä minulle annetaan. Tytön kävely oli myös välillä horjunut ja tähän oltiin kiinnitetty huomiota koulussa sekä harrastuksissa. Ehkä välikommentti, mutta jos 12-vuotias sanoo, että mulle annetaan valkoista jauhoa kämpillä, tekikö kukaan niinku lasua? Just a thought. 2013. Pariskunta yhtäkkiä lähipiirin ihmeeksi eroaa. Split, splöts. Myöskin Rosario Porton molemmat vanhemmat olivat kuolleet yllättäen. Molemmat olivat kuolleet nukkuessaan. Ja välissä oli vain muutama kuukausi. Mä en enää edes jaksa. Portolla oli rakastaja. Nimeltä Manuel Garcia, joka oli menestyvä bisnesmies. Isä muutti pian pois asuntoa luota ja tämä jäi äidilleen. Isä jäi asumaan lähistölle. Isä oli ilmeisesti pitkälti pitänyt perheen kunnossa. Häntä huoletti, tuleeko hänen mielenterveysongelmista kärsinyt ex-vaimonsa hoitamaan kaikki taloudenhoitoon liittyvät asiat. Kesäkuussa 2013 Porto sai taas hermoromahduksen ja joutui uudelleen sairaalaan. Hän oli kertonut olevansa, tässä käytettiin englannin kielen sanaa overwhelmed, eli niin kuin jotenkin ylirasittunut tyttärensä takia, että tyttärestä huolehtiminen oli hänelle liikaa. Tämä lähensi hetkellisesti eronnutta pariskuntaa ja myös asunta oli onnellinen vanhempiensa takaisin yhteen paluusta. Erikoisesti kuitenkin asunta laitettiin asumaan lastenhoitajan kanssa. Samalla kun pariskunta vietti koko kesän yhdessä loma-asunnolla rannalla. Olivat asuntan kanssa vain yhden viikon koko kesänä, kertoo Forbes-lehti. Tapahtumat. Lokun 21. päivä 2013. Porto kertoi tutkijoille, että hän oli lähtenyt kotoa noin ilta 7. Asunta oli jäänyt kotiin tekemään tehtäviään ja harrastuksiaan. Hän kertoi ajaneensa perheen huvilalle, kesäalueelle Teoon, joka oli noin 20 minuutin päässä Santiago Compostelasta. Palasi kello 9.30, asunta oli kadonnut. 22. syyskuuta 2013 Teosta A. Corunasta, Galiciasta, Espanjasta. Maantien pientareelta puiden katveesta löytyy menehtynyt nuori tyttö. Maa aiheutti tietenkin valtavan kohun ja tyttö tunnistettiin nopeasti kuuluvaksi rikkaalle, melkein jopa yläluokkaiselle perheelle, Rosario Portolle ja Alfonso Basteralle. Perhe oli käynyt ilmoittamassa tyttärensä kadonneeksi kello 10.17 illalla ja soitellut tytön ystävät läpi, mutta kukaan ei tiennyt, missä tämä olisi illalla ollut tai missä hän olisi iltansa viettänyt. Tytön löytymispaikkaa koristi pian useat kukat, pehmolelut sekä kirjoitetut kortit. Ihmiset olivat järkyttyneitä
että hyvin tunnettu lähes julkisuudessa oleva perhe oli joutunut tällaisen tragedian kohteeksi. Tutkinta sekä kuulustelut. Porto kertoi poliiseille, että aiemmin samana kesänä 4.–5. heinäkuuta hän oli yhtenä yönä herännyt tytön huutoon. Hän oli löytänyt tytön huoneesta miehen pukeutuneena mustaan, joka oli varastanut perheen rahat ja yrittänyt kuristaa asuntoa. Naapurissa asunut iäkkäämpi henkilö myöhemmin todisti, että hänen pitämänsä koirat eivät haukkuneet kertaakaan kyseisenä yönä. Hän oli tuntenut perheen pitkään ja koirilla oli kyllä tapana älähtää hänen mukaansa turhankin innokkaasti kaikesta pienestä liikkeestä. Etenkin jos yön aikaan uusi ihminen tunkeutuisi talojen alueelle, mutta yö oli ollut rauhallinen ja hiljainen. Miksi perhe ei kertonut hyökkäyksestä poliisille? Syy miksi Rosario Porto ei ollut tehnyt poliisille ilmoitusta tästä oli kulma se, ettei murtoja juuri ikinä selvitetä ja että hän ei halunnut säikäyttää asuntoa, mikä toki kuulosti poliiseille melko oudolle selitykselle. 24. päivä syyskuuta pariskunta oltiin nähty ottavan kuvia puhelimillaan Porton vanhempien hautapaikoista. Nyt ymmärsin niin, että kun tuossa maassa ilmeisesti useimmat ihmiset krematoroidaan ja heillä on hetken aikaa siellä jonkinlainen krematoriopaikka, niin he oli käynyt ottaa niitä kuvia, mutta toi kohta on vähän erikoinen. Jatketaan tarinaa. Pian pariskunta on uutisissa ympäri Espanjaa ja Porto pidätetään hautajaisista. Dramaattista. Ihmiset olivat ymmällään, koska kaikki, jotka tunsivat Rosario Porton, eivät voineet kuvitellakaan tätä murhaajaksi. Saati, että olisi tehnyt silmäterälleen asuntalle jotain. Okei. Mikä oli poliisin versio tuon illan tapahtumista, kun asunta lopulta löytyi mänty puiden ja oksien alta haudattuna? Poliisin tutkijat löysivät asuntaan hiuksista merkkejä lorazepamista, jota heidän mukaansa oli syöty hänelle vähintään 3 kuukauden ajan. Eli he oli kattoneet hiusten latvoista sen määrän, että kun hiukset kasvaa, niin kuinka paljon sinne oli kerääntynyt tätä rauhoittavaa lääkettä. Bensa-aseman valvontakamera osoitti, että Porto oli ajanut nuori tyttö kyydissään pelkäjän paikalla heidän maalla sijaitsevalle huvilalleen teoon. Aika sopi Porton tarinaan. Kun poliisit olivat tytön löydyttyä vieneet äidin loma-asunnolle, hän oli käyttäytynyt erikoisesti. Hän oli muun muassa syöksynyt roskakorille, josta myöhemmin löytyi tytön sitomisessa käytettyjä oransseja naruja. Poliisit olivat vakuuttuneita, että Portolla saattoi olla rikoskumppani, joten Alfonso asuntaan adoptioisä pidätetään myös. Kuulusteluissa kävi ilmi, että aviomies oli muun muassa pahoinpidellyt myös vaimoaan useamman kerran. Asuntan isä on kuvailtu jopa antisosiaaliseksi, puritaaniseksi sekä arvaamattomaksi ja apaattiseksi. Porto oli siis ilmeisesti sedatoinut tytärtään syöttämällä tälle itselleen määrättyjä lääkkeitä. Osan lääkkeistä hän oli hakenut itse lääkäriltä, osan oli hakenut Alfonso ja osa lääkkeistä oltiin ostettu laittomasti. Poliisien teoria oli, että murha oli suunniteltu pitkälti. Tyttö oltiin myrkytetty muun muassa Orfidalilla ja perhe oli pyrkinyt lavastamaan teon murhaksi. He olivat yksinkertaisesti niin hemmoteltuja, että aidosti kuvittelivat pääsevänsä pälkähästä pelkällä selityksellä poliisille siitä, että joku oli yrittänyt murtautua heidän talonsa samana kesänä. No, ei mennyt ihan putkeen. Alfonso olisi auttanut kantamaan asuntan autoon ja tyttö olisi valvontakameran nauhalla ollut jo huumattuna, kun hän näkyi istuvan pelkäjän paikalla. Poliisi uskoi, että Alfonso saattoi piileskellä mahdollisesti takapenkillä. Katso, mihin ongelmiin ylimenevä mielikuvituksesi on meidät saanut, oli yksi Rosario Porton lausahduksista aviomiehelleen poliisien kuunnellessa näiden puheluita telekuuntelun kautta. Poliisi, joka kuulusteli kumpaakin, kertoi Guardianille, että nämä kaksi ovat itsekkäimmät ihmiset, jotka olen koskaan tavannut. Kumpikin pilalle hemmoteltuja lapsia ja hän, isä, uskoo olevansa koko maailman hallitsija. Pariskunta on myös kuvailtu ylimieliseksi ja että he ajattelivat, että jos voivat ostaa jotain, sen voi myös palauttaa. Motiivi. Nyt alkaa tarinan oudoin mysteeri. Mikä oli motiivi? Miksi vanhemmat halusivat, jos halusivat, päästä asuntasta eroon? Tässä muutamia mahdollisia motiiveita teolle, jotka ovat ehkä suosituimpia tähän mysteeriin liittyen. No, Rosario Portolla oli tämä rakastaja.
Ehkä hän halusi päästä hengailemaan rakastajansa kanssa ja halusi päästä eroon asuntasta. Myöskin se, että asunta alkoi olla 13, jolloin hän on saattanut alkaa kehittää omaa tahtoa, jolloin vanhemmat eivät ole enää ikään kuin näkeneet häntä hyödykkeenä. Asuntalla oli valtavasti harrastuksia. Hän oli melkein kuin jonkinlainen egon boostaaja näille rikkaille ja hemmotelluille henkilöille. On yksi teoria. Eli toisin sanoen heidän motiivit adoptoida olisi olleet alun perin täysin väärät. Eli olisivat halunneet adoptoida huomion takia. Nimenomaan mitä mä oon nähnyt sen klipin, missä tämä pariskunta Espanjan TV:ssä puhuu siitä, että adoptio on täysin sama asia kuin biologisen lapsen saanti ja jee. Mutta ehkä se olikin sitten vaan heidän egonsa. Päivä ennen murhaa Porto oli sanonut menevänsä taidenäyttelyyn, mutta olikin purjehtimassa rakastajansa kanssa, jonka oli luvannut hylätä aviomiehelleen. Näytti vähän siltä, että perhe ei ollutkaan niin unelma kuin olisi päällepäin kuvitellut, vaan väkivaltainen, epätoimiva sekä useat asuntan harrastukset olivat turhamaisten vanhempien tapa osoittaa oman lapsensa erinomaisuus, ei ajatus rakentaa asuntalle hyvää tulevaisuutta. Myös Englantiin koulun lähettäminen vaikutti nyt vain perheen tavalta päästä tytöstä eroon hetkeksi. Ikävä kyllä näin ei koskaan tapahtunut, vaan lopullinen tapa oli, no, lopullinen. Ja sitten ne kuvat. Nämä kuvat tuntuu olevan useimpien suosikkimotiivi tässä tapauksessa. Alfonson koneelta löytyy kuvia asuntasta, missä hän poseeraa palettimekko päällään ikäiselleen hyvin raskaassa silmämeikissä ja meikeissä. Olen katsonut nuo kuvat ja ne teoriassa voisivat olla esim. Jotain palettiportfoliota varten. Tällä asuntalla oli omat nettisivut, joihin hän kirjoitteli vähän jotain päiväkirjatyyppisiä merkintöjä, mutta kieltämättä osa asennoista on 13-vuotiaalle ehkä turhan aikuismaisia posetuksia. Vielä oudompia ovat kuvat, joissa asunta näyttää nukkuvan. Hänet on kääritty peittoon, melkein kuin kapaloon, mutta hän ei näytä oikein mun silmään, eikä kovinkaan monen silmään nukkuvalta, vaan enemmän tajuttomalta. Tämä on tosi häiritsevä yksityiskohta. Miksi kuvata tuollaista, jos nämä vanhemmat aidostikin oli lääkinneet tätä asuntaa tajuttomaksi kuukausien ajan. Tuntuu, että melko yleinen mielipide on, että Alfonso olisi voinut tehdä asuntalle jotain, ja ehkä kiinni jäämisen pelossa haluta murhata tämän. Pitiköhän myös Rosariota nyrkin ja hellan välissä ja pakotti tämän suunnittelemaan, vai toimivatko he täydessä ymmärryksessä yhdessä? Yksi teoria on, että koska asunto alkoi lähestyä teini-ikää, hän oli alkanut kehittää enemmän omaa persoonaa ja identiteettiä, jolloin oli ehkä alkanut kapinoida pakkoharrastuksia vastaan ja näyttää enemmän omaa luonnettaan, mikä ei sopinut tämän itsekeskeisen pariskunnan pirtaan. Poliisin teoria oli se, että murha ensinnäkin oli pitkälle suunniteltu. 1. lokakuuta 2015 pariskunta oltiin kumpikin pahoinpidelty vankilassa isä eritoten lapsen tappajana. Oikeudessa kuultiin asuntan opettajia, jotka olivat nähneet lapsen usein sekavana. Äidin mielenterveysongelmia koitettiin ajaa puolustavana tekijänä, mutta syyttäjän mukaan paniikkikohtaukset ja masennus eivät tee äideistä murhaajia. Syyttäjä nosti myös esiin aviomiehen väkivaltaisuuden kotona vaimoaan kohtaan. Vähintään 27 pilleriä oltiin syötetty asuntalle, joka on 9 kertaa voimakkaampi annos jopa aikuiselle. Kumpikin vanhempi selitti, että tytöllä olisi ollut kuume, johon he olisivat antaneet lääkkeitä, ei mennyt läpi. 30. lokakuuta 2015 kumpikin sai 18 vuotta. Porto kuoli oman käden kautta vankilassa vuonna 2020. Pastera, perheen isä, kärsii tuomiotaan Pixeiron vankilassa Espanjassa. Asuntan kuolinpaikkaa koristaa graffiti, joka sanoo: et näyttänyt myötätuntoa, et välittänyt. Ei tunteita, ei sydäntä.